Siis, mitä se suutelu on? No se on semmoista, kun pidetään huulia yhdessä. Ahaa, siis tälleenkö niinku ihan yhdessä? No ei omia tietenkään, vaan miehen ja naisen huulet yhteen. Minkä tähteen? No se on kivaa. Siis, mikä siinä on siis niin kivaa? No tuotapa en ole koskaan tarkemmin pohtinut. Mutta nyt kun ajattelen, niin itsekin ihmettelen, että mikä siinä oikein on kivaa. Ehkäpä se on semmoinen filosofinen kysymys. Niin että unohta se, suutele vaan niin paljon kuin saat. Totta kai. Mutta olipa hyvä, että tuli puheeksi kuulee. No niin, kun tässä nyt sattuu järjestymään aikaa ihan vaan yhteelle, niin mitähän olisi? Eiköhän suuteltaisi. Ihana, kiitos. Suhtelin. Se oli ihanaa. Ajatelkaa, mä panin huulet töttärille ja silmät kiinni ja ryhtyin suutelemaan, niin päässä ihan paukati, vieläkin poskee kuumottaa. On se ihanaa toi suutelu. Se. No et mennyt pitemmälle. Miten niin pitemmälle? No meinaa vaan, että et ehdottanut niinku lapsentekoa. No haikarahan sen hoitaa. Haikara, etkä nyt isomisena haikara usko. No haikarahan sen hoitaa. Totta kai se uskoo. Mut kato nyt, kun minä kerron, mitä lapsia tehdään. Kato, ensin on niinku tämä. Ja sitten on niinku tämä. Ja sitten vaan näin. Niin. Näin niitä lapsia tehdään. Siinä se on. Ihan Ja kyllä, siinä se on koko homma. tällä tavalla. Joo. Kui ei isukki ole mitään kertonut. No ei nyt isukki mitään. Onko se ihan kunnia sana? Kunnia sana. sanalla, totta Näin. kai. Sillä tökkää. Joo. Ottakaa meidätkin! Etkä sä vaan mennä ruveta taas suutelemaan. No ei! Mutta panepa kuule sormes näin. Minkä takia? No kai et sinä nyt sen tiedät minkä tähten. Katsopas Hulpukkaa. Minä olen toiminnan mies. Minä en puhu paljon, mutta kaikki on asiaa. Niin, mutta miksi mun pitää sormia näin? No ette ne on valmiina siinä, kun minä söhäsen. Mutta ensin haluaisin sanoa sinulle pari vakavaa sanaa. Koska olet kylän kaunein, minä olen valinnut sinut tähän tehtävän. Onneksi olkoon paljon. Minähän en missään tapauksessa mene siis tökkimään, ketä sattuu. Katsohan Hulpukkaa. Tunteeni käyvät kuumina. Vereni kohisee kiivasta intohimosta. Ja aivoissani, jotka sijaitsevat täällä, jyskyttää vain yksi ainukainen ajatus. Nyt se tapahtuu. Nyt minä otan elämässäni ratkaisevan askeleen. Ja asia olisi vielä vaikka kuinka paljon, mutta en pysty estämään tunteeni roihuavaa lieskaa. Ulpukka, minä vannon sinulle, että minä tulen hoitamaan lapsen elatusmaksut ajallaan. Sillä olehan valinnut sinut lapseni äitiksi. Ihan, kiitos rakas. Pojat! Nyt se tapahtuu! Pojat!